tiputin Benkun tuossa äsken Inka äitin luokse. Benkku jää sinne yöksi. Tänään on torstai. Mä tulin just duunin pihaa. Mä menen tekemään duuniin työpäivän jälkeen ja mä teen sitten brevistä. Ja aloitan sitä kaarta tekemään siihen viimeiseen kulmaan. Mennään tähän päivään. Tänään oli suht kiireinen päivä. En ehtinyt mitään settiä ottamaan videolle, mutta eipä mitään ihmeempää tapahtunutkaan. Mä oon nyt iskenyt tuon pussipaikalle renkaan alle ja tiputtanut auton alas. Ja nyt mä lähden tekemään sitä kaarta siihen viimeiseen kulmaan. Tältä se näyttää nyt. Eli mä mittasin toisen puolen kanssa sen samalle tasolle, että tulee linjat samalla tavalla kuin toisella puolella. Sitten mä lähden tuohon tekemään niitä peltipaloja. Hitsaan kiinni. Kaaren mä sain tänään tuohon hitsattuu, tonne se päätypala, oven kun avaa, tohon tulee vielä se pelti ja sitten tonne oven puolelle myös. Sitten on aika lailla kaikki kaaret tehty. Täältä se nyt tulee vaan näyttämään sit kun on kentässä. Kello kohti 11, Inka on töissä, Benkku on yökylässä, mulla on vapaat, mä ajattelin vois käydä pyörähtää jossain Vantaalla ihan huvikseen ja mä menen nyt hetkeksi aikaa jonnekin ajeleen, niin katsoo onks matkan varmaan mitä ihmeellistä. Pääsiäisen kerrosateria kuponki, pitäisikö käyttää? No pitäis. Kiitos. Kiitos. Kiitos, moi moi moi. Mä olin nyt tän aamun tekemässä tätä autoa, mä tein siihen sen puuttuvan palasen sinne taakse. Mä näytän sen ihan kohta tosta. Ja sit kun oven avaa, niin siihen sisäpuolelle myös se tasanne. Ja sitten oven puoleeseen kans. Mut sinne pitää vielä tehdä yksi pala vielä. Mä en ehdi sitä nyt tekemään, mä menen hakemaan Benkkuu. Tossa on nyt toi palanen kiinni, se on pultattu sinne. Tuolla on toi hitsattu tonne. Ja tonne oven puoleen on kans tehty pala ja sitten vielä toinen pala tonne alle. Sitten on tää puoli aika lailla hitsattu. Ja minä sanon palla. Kine muna. Minä sain tämän kine. Oho. Voi ei. Mä oon tässä tällä hetkellä menossa tonne Hyvinkään päivystykseen. Yöllä, kun mä menin yhä aikaa nukkuu. Mä heräsin siinä joskus 2:15. Mulla oli molemmat silmät kipeät. Eli mä en saanut silmiä auki ja tuntui, että siellä olisi jotain roskaa molemmissa silmissä. Oli tosi herkät niinku valolle. Kesti varmaan puoli tuntia, että mä sain silmät jotenkin auki. Loppujen lopuksi mä pystyn sitten taas jatkaa unta. Aamulla kun mä heräsin, niin sit mulla ei taas ollut mitään. Pientä semmoista tuntumaa oli, että jakoisi semmoinen roska, mutta mä en huomannut mitään. Sitten mä ajattelin tossa tunti sitten, että mä katon joku flashlightin peilin kautta silmää. Ja mä huomasin, että siinä kalvossa vasemmassa silmässä että siinä on joku roska kiinni. Se ei vaan niinku liiku sieltä pois. Ja mä ajattelin soittaa tonne päivystykseen ja käy katsoa sieltä, että jos se roskan saisi pois sieltä silmäkalvosta. Mulla on tosiaan ollut ihan näissä hommissa suojalasit päässä. Eilen kun mä oon tehnyt
tehnyt niinku noita hommia, niin mä en ole missään vaiheessa huomannut, että mulla olisi silmää mikään roska mennyt. Tämä tuli niinku ihan niinku yllätyksen mulle, että yleensä tuntee, jos tulee silmään joku roska. Mut nyt se on vaan jostain tarttunut, mä en tiedä. Mut katsotaan mitä selvii nyt, kun mä käyn tuolla. Toivottavasti ne saa sieltä sen suht iisisti pois. Ja tos tänään, kun mä tulin kotiin ajoin, kun mä hain penkuja ja näin, niin välillä tuli semmosia hetkiä, että yhtäkkiä vaan toi kirkkaus otti silmiin niin paljon, että rupes silmät niinku vetistää, tai miten se sanotaan. Mut ei siinä, katsotaan, mä oon kohta perillä. Hetken aikaa sai oottaa, silmä puudutettiin, otettiin jollain pinsäteillä roska pois. Nyt mä menen Prismaan hakemaan silmätippoi. Pitäis olla parissa päivässä kondiksessa, 3 päivää käyttää silmätippoi. Kiitos siitä, että saivat sen pois. Apteekki oli tosiaan kiinni tähän aikaa, ei saatu silmätippoja, mut meillä pitäisi olla himas kyllä silmätippoja, et käytän niitä sitten. Mitä nyt ruokaostoksia sitten tossa vähän tein ja mä menen nyt tästä kotiin päin ja mä ajattelin, että mä pidän Ingan kai tänään jotain leffailtaa sit kun Benkku nukkuu. Benkku, pitää. Kädet ylhää. Pidä, ei! Eilinen ilta sit meni siinä, kun kattiin Netflixiin ja nyt on tosiaan onks nyt sunnuntai? Näinkö nyt on lauantai? Nyt on lauantai aamu, kello on 10. Mä menen nyt työpaikalle. Asiakas olisi tulossa katsomaan tätä meidän Daihatsu Kopenia. Saa nähdä, että lähteekö se matkaa vai ei. Tulis lähinnä vaan katsomaan. Mut mä ajan nyt Hyvinkäältä sinne päin ja katsotaan, jos se menis tai sitten ei mene. Mä yritän tehdä samalla sitten omaa autoa. Vois melkein kokeilla, että laittaisiko SMX:ää sitten alustavalot kiinni. Jos mä totean, että on niinku hyvää laatua ja toimii, niin sit mä voin tilaa uudet ja asentaa ne sitten Brevikseen. Brevikses kumminkin menee aikaa, että se on valmis, niin sit ehtis tilaa siihen uudet. Asiakas jäi nyt mietiskelemään, ei mennyt kaupaksi toi auto nytte. Alustavalot mä sain tässä asennettu koeajon aikana sillä lailla, että ne on kiinni siellä alustan puolella. Johdot vedin tänne sisäpuolelle. Ja vielä täältä sisältä vetää johdot tai reittiin pitkin, että ne on esillä. Mä täs äkkiseltä kokeilin, toimii. Ei ole mitään sen ihmeellistä, kun on se ledinauha. Ja siihen tulee jatkojohto. Se tulee sisälle, yhdistetään siihen boksiin. Boksista vaan sitten joko sulakkeelle tai ottaa tupakasytyttimestä virran. Se ei ole sen ihmeempi. Ja sitten on tällainen kaukosäädin, mistä saa vaihdettua sitä väriä. Tää taimainen ledinauha, mikä täällä on, se menee tuolta verhoilutakaata tonne eteen asti paneeleiden alta piilossa. Sivulla olevat ja edessä oleva ledinauha, ne tulee sitten tuolta läpiviennistä. Ne menee tuolta paneeleiden ja maton alta tonne penkkien alle. Ja boksi on piilotettu tonne, eli se vastaanotin. Ja sitten sulakkeelta otettu virta. Tässä nyt niin valosaa, mä en tiedä näkyykö se nyt tossa niin hyvin, mutta tosiaan liikennekäytös ei ole siis aikomus pitää päällä. Mulla on nyt sauna lämpimässä, niin mennään pikkuhiljaa saunaan. Tällään kun on vähän hämärämpää, niin kokeillaan vaikka no niin. Nyt sen siitä saa aika lailla esillä. Oli tossa aikaisemmin niin paljon aurinkoisempaa, että se ei oikein erottunut millään tavalla. Mut täällä on kaiken näköistä vaihtoehtoa, että saa valita. Että noin. Semmonen se. Katsotaan tätä takat vielä. Sit vaan vielä vannetta alle ja yritetään saada vielä alaspäin sitä. Ja niin se teippaus kans tässä jossain vaiheessa kun ehtii. Sieltä tulee varmaan moni nyt kuittailemaan, että ei minkä takia piti mennä laittaa. Että toi on nyt niin mennyt aikaa, mut tosiaan mä teen sitä mitä mä haluun ja mä dikkaan ja mä isken nää ja toiseen autoon tulee myös, et mä en oikein sit välitä muitten mielipiteestä, et nää on ja pysyy, niitä mä en ota pois. Mut tosiaan sen pituinen tää video, kiitos kun jaksoit katsoa tän, me palataan taas ensi videolla, se on tällä kertaa moro!